Eli terve taas kaikille. No niin, eli siis, no joo. Tällä ollaan taas Minecraftin parissa, tai no taas. Ensimmäinen video, eikö toinen video. Niin. Tosiaan, mitä se on pitää tehdä? Ai niin, no, joo. Mulla on tossa, kuten näette, toi tuolla. Se on sellainen kiva vehje. Mutta tällä olisi tarkoitus boksata mut tonne yläilmoihin. Mutta ennen sitä tuli se crafting pöytä. No se on luonut täältä. Koresti kuulti, että tuossa on työpöytä. Elikkä nyt tähän timanttitavarat. Okei, tää sänky on huonossa paikassa. Se aika varmasti räjähtää silloin, jos toi vähän poksahtaa. Elikkä meidän lähtö epäonnistuu. Otetaan siirtämään sänkyä vähän kauemmas. Näin. Josta timanttihousut. Kahdeksan timanttia jäi jäljellä. No, kreatiivissa me voidaan lentää. Tähän tulee meidän sänky. Tätä nyt ei tarvita. Soitavasti sinne etsipäs jossain. Jaa. Elikkä nyt laitetaan saadaanko joka armoriin. Nyt se saadaan. Tää on se Fetterfalling. Pitäisi aika paljon vähemmän damakea. Mitäs tulee? Näin. Hyvä. Tuotakaan ei tarvita. Hepaa. Eikä tuota. Noitakaan me ei välttämättä tarvita. Täällä mulla on chesti yhdestä syystä. Mulla on ihan varsinainen survival-maailma, mikä nyt täällä sitten tekee tän hommelin. Vesi tietysti pitää olla. Näin. Ja vaihdetaanpa syöksi. Okei, täällä on näitä komentoja. Ei tuon loppuu, se on kyllä liian kaukana. No joo. Onko tää yö yli? Nyt meillä on spammi tässä. Jos me vaikka kuollaan tässä nyt. Lennon aikana kartta voitaisiin itse asiassa. Eihän me itse asiassa karttaa tarvitaan. Näin. Otetaan screenshotti tästä. F2. Noin. Ai niin, sitten pitää vaihtaa yöksi, niin ei räjäytä sitten tätä vehettä saman tien.
Se ottaisi selkeästi tästä ehkä latauksesta elossa. Okei, mä oon kreatiivella. Mutta mä silti pitää vähän niinku toivoa, että tää vähän ei poksahda. Se on kumminkin iso homma kasalla tää uudestaan. Ja leikkaamaan semmoisen juttu, että mä en rupea. Siinä samalla kyllä näette itse asiassa, että millaista on. Kun kasata tämä. Nyt mitään muuta kuin vaan rakennetaan tämmönen vehje. Hiton pienellä mun näytön kertaus. No joo. No. Keepintätero mulla on tietenkin päällä. Hyvä. Kuun kohtelaa. Tullaan. Näin. Ootteko te valmiita? Mä oon ainakin valmis. Se on sitten menoa nyt. Nyt mentiin. Teet ottaa. Tämmönen. Nolla. Missä vähän asti? Tässä hajota peli. Me ollaan yli 1000 palikassa. Nyt lähti putoamaan. Rämpätään. Nopea. Ei mä. Me kuoltiin. Nakaan. Oh my freaking god. Se on ehjä. Tää lento on mokas. Mutta yritetään uudestaan. Kattokaa me uudelleen. 1. Oh god. Me ei sitten ehitty syömään yhtään kulta-amppua. Se on ehjä. Me käytiin yli 1000 palikassa. No joo, tehdään vähän isompi tästä. Tää on vähän laginen nyt. Ei oo ehtinyt maailma ja peli palautua tosta. Eikä kyllä konekaan. Mutta silti. No oli se kyllä aikamoinen. Tehdään 3 paikkaa korkeampi tästä. Oho. Tollasen takia saattaa ihan hyvin vaikka koko maailman poksahtaa. Okei, ei nyt poksaa koko maailma, mutta silti. Tää on järkyttävän laginen nyt. Olisi.
Shit. Laga. Okei. Vähenkö lagi yhtään? FPS nousee aika hurjasti. Kiitos. Pitää vaan sulkea maailman, se lataa uudestaan kaikki. Aivan mieletöntä. Okei, tää maailma on semmonen, että tää vaatii ihan järkyttävästi koneelta. Tää maailma ei ole paras mahdollinen tälle hommalle. Joten meidän pitää yrittää uudestaan. Jos me nyt sitten saatais yhtään paremmat FPS pysymään koko ajan koko tän lennon ajan. No teidän teet tiputtaa FPS:n aika alas. Joten ei ihme, että vähän niinku asiat hajoaa. Ai niin, mä tyhjensin sitten chatinkin just äsken. Voi hemmetti. No joo, se on mahdollista, että se chatti oli niin tänä roskaa, että tää ei vaan jaksanut pyöriä. Hetkinen. Kautta. Kymeset. 15000. Mutta nyt laitetaan vähän. Yritetään uudestaan. Sitten laitetaan chunkit just ennen kuin laukastaan. Laitetaan siis chunkit uudestaan. Ja vaikka tyhjennetäänkin chatti siinä samalla. Ihan varmuuden vuoksi vaan. Joten että ei tule mitään pahoja ongelmia, lagia tai tällaista. Kuten huomasitte, niin vähän söin sitä kultaomenaakin järkyttävän kauan. Ei näin. No aina saa tehdä Daylight Sensorille, jos ei halua, että se taas nyt mä räjähtää sitä vähän. Mulla on omalla kanavalla vähän mokas tämmönen juttu. Mä voin laittaa sen videon linkkiä, mä en laita sinne deskiin, mutta tervetä. Camera mode 0. Nyt. Kautta timeset 0. Nyt mennään. Se on sitten menoa nyt. Mennään korkealla. Yli 2000, 3000. 3200. Se on paljon. Tiputaan vauhdilla. $2300, $2200, $2100 tai 2000.
1900, 1800, 1700, 1600, 1500, 1400, 1300, 2, 1, 0, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Laita se vesi, laita se vesi! Se ei laittanut sitä vettä. Tää onnistui melkein. Tää on historiallinen hetki. Te näitte, miten korkealla me käytiin. Toi pudotus ei ottanut kuin puoli HP. Silti. Mä sain tallennettu sen, kun mä kävin 3200 palikan, 3200 palikan korkeudessa. Se on paljon. Eli metreinä 3 kilometriä ja 200 metriä. Eli ihan järkyttävästi. Päästäisikö me nyt kiipeämään ylös? Melkein. Älä putoa. Mutta tällä kertaa aika kivasti meni. Hetkinen. Avaudan ja tipun alaspäin. No joo. Ja kumminkin tuollainen pommi tehtiin tällä kertaa. Oli ihme, että selvittiin elossa. Oli kyllä ihan kiva tuommoinen saada tallennettua. Hetkinen. Voita. Snowy Falls. Snowy Falls. Snowy. Luminen. Luminen. Kiitos. Nyt pudottiin. Elikkä jos toi vee 5 HP, että me pudotaan täältä tonne alas. Niin, mitä tapahtuu? Elikkä nää ylivoimasta armorit. Joolo, nyt pitäisi aikaa, että me kuollaan. Joo. Kyllä pieniä teknisiä ongelmia. Yhden asian kanssa. No kuvetto mitään. On mulla äänet. Ei aina vielä äänet. Täältä jolotetaan suoraan alas. Ei. Se ei selvinnyt. Ei. Tää ei oo totta. No joo. Kumminkin korkeus. Maksimi, missä me käytiin. 1000. 3000. 3000. 3100. 3200 siis, jos nyt en valehtele. Se on äärimmäisen paljon.
Kuten tiedätte, jos niin kuin yli 3 kilometrin korkeudessa käydään. Mesa Battle F. Nyt tämmönen vuorelta hyppimiseksi tää video loppuosa, mutta mä ei kuoltu vieläkään. Oli kunnia olla todistamassa tällaista tapahtumaa. Uskokaa pois. Ja varsinkin tekemässä. Se oli aivan uskomatonta. Mutta ihmeessä kertokaa mielipiteenne tästä. Kertokaa kumminkin ihmeessä mielipiteenne tästä asiasta. Millainen oli tuo pommi teidän mielestänne? Ja olisitteko pystyneet parempaan? Mutta taas hetkinen. Jos mä kuvaan samaan aikaan, niin ei oikein. Ei voi syödä. Ei voi syödä kuvatessa. Väsynkö? Joo, tuli häiriköitä. Älkää niistä välittäkö. Vieläkö? Otas poten efekti pois. Hypätään tästä. Tuossa on parempi paikka. Mutta ihmeessä, kertokaa mielipiteenne. Mitä mieltä olitte tuosta pommituksesta? Pommituksesta kumminkin. Se on nyt menoa hyvästi. Se on moi.